Se on taas morjes uuden videon parista. Ollaan täällä pösötouhuja kattomassa. Tai tällä kertaa oikeastaan katsotaan toi tekniikkapuoli, mitä siihen on tulossa ajan myötä. Ehkä se kesäkin tästä viimein tulee, kun on jo lämpöä ja aurinko paistaa. Mikäs se mukavampaa. Mut juu, katsotaan vähän mitä mulla on tähän ollut tekniikkaa suunnitteilla. Eli siirrytäänpä sitä tallin puolelle ja siinähän se on moottoripukissa. Eli siinä on Pösö Citycan 1.6 venttiilinen moottori. Tähän mä hommasin jo aikoi sitten joskus, olisiko 5 vuotta sitten, 6 vuotta sitten, kun mulla oli se tuuppari Citycka ja siihen oli silloin tarkoitus tätä rupea tekemään. Niin, se on siitä asti ollut tuossa moottoripukissa, niin se olisi yksi mahdollinen moottorivaihtoehto sitten tohon pösöön. Siellä näyttää olevan uusi vesipumppu joskus aikoinaan laitettu ainakin. Tai muuten tämä on ihan siinä kunnossa, kun se vakio on, että se on siviilistä otettu silloin. Imupakosarjat on otettu pois ja johonkin mä nää kannetkin on hävittänyt, niitä mulla ei nyt oo missään. En tiedä mihin ne on mennyt, kai ne jossain tuolla romulaarissa on sitten, niin paljon siitä kerkis silloin rupee purkaa. Joo, no ei se nyt miksikään on varmaan mennyt tässä seisottaessa, se on ollut siinä on ollut huppuja päällä, niin ei se nyt miksikään on varmaan mennyt, kyllä se ainakin pyörii ja silleen. Sitten siihen on tosiaan silloin myöskin tuo vaihdelaatikko hommattu samaan aikaan, eli se on se. Mä nyt luulen, että se on tää se laatikko. Ei muu pitäisi enää mitään muita laatikoita täällä olla, niin. Tää on siitä samasta siviilivehkeestä silloin napattu, eli ton jatkona ollut. Mut semmoset on niinku suunnitteilla, tiedä sitten, koska sitä tekee ja millä aikataululla. Niin. Mutta on ainakin aihiota olemassa. Joo. Simmonen. Ei kai siis sen ihmeempää. Mä oon nyt tossa ollut kuvailemassa. Kevät IM Porissa kävin kuvailemaan ja siellä nyt aika paljon sattui ja tapahtui. Huittisi olisi ehkä tarkoitus mennä pari naisia nyt onko alta 2 viikkoa. Jos sinne menis kuvaamaan ja katsoo sitten. Someroimalle ei ole laittanut hakemusta sisään, mutta sieltä ei ole vielä vastailtu mitään, että viikko sit laitteli. Katsotaan jos sinne pääsee kans kuvailee SM:ään. Niin sit mä meen, mutta jos ei sieltä mitään vastaus tuu, niin katsotaan meneekö ollenkaan muuta kuin sit sunnuntai ehkä kattomaan kisoin, mutta en mä sit kuvaile sieltä sen erikoisemmin, jos ei sieltä nyt vastausta saada. Mut joo, ei kai siis sen ihmeempiä. Palataan taas. Videon parista oli tämmönen lyhyt niin päivitys vaan, mitä tohon mahdollisesti tulos. Ja lähdetään nyt kaikki vapuun viettä. Oikein hyvää vappua teille kaikille ja varsinkin sinne Kemoraan menijät. Niin. Älkää nyt siellä notkuko siellä hirsipaaris koko viikonloppuun. Mut juu, ei mitään. Se on morjens.